Varkaiden kuningas. Paskaa. Oletteko eksyneet, kysyi varjoista ilmestynyt. Et voi auttaa, Prosper vastasi. Me olemme urpoja. Vittu, saatana, pillan paska, kumiankka, kana, varas. Viktor kertoi käyttävänsä haasista. Buu matki kyyhkyn kujerrusta. Tule vain, pikkuinen, Viktor supisi itsekseen. Moska puolestaan toi Moska. Ja keitä he ovat? Poika, ystävieni, sinun pitäisi olla pohjasakkaa. Olen no, eikö se näy? Älä katso minua noin. Aioin minä kertoa siitä. Prosper kertoi muille. Muut eivät olleet uskoa korviaan. Scipio, tiedän, että olet siellä. Sano, ettei se ole totta, Rizzio kiljui. Muut ovat vihaisia, he eivät ymmärrä, Prosper selitti. Entä sinä sitten? Ymmärrätkö sinä? Love of my life. Ane minua, Peppu, Prosper käski Scipiota. Äitikin halusi sitä. Painuisit vittu. Oletko järjiltäsi, poika? Niin. Mitä korissa on, Moska kysyi. Jokin eläin, Prosper vastasi. Korissa olikin käärme. Scipio ryhtyi ihastelemaan miehen kuulia. Victor